se tarvii olla hienoin magia, kunhan verkon venyttää. Silloin yleisökin poppaa penkistään ja pisteet kotia. Se oli maalin maali, se oli maalin maali. Se oli poppon maali, se oli Raitte Moser ei näe taustalta tulevaa Janssenia korja Voutilaista. Sitten AC Oulu pitkällä pallolla hyökkäykseen. Könkkölä saa pelattua pallon viereen Lopezille. Liimatta vastaan Matias Rale. Könkkölä hakee jalkaa vapaaksi ja sieltä lähtee ensimmäinen laukaus. Tähän kamppailuun sen tekee Marius Könkkölä. Laukua ja hän lähteekin virittelemään suoraan ensimmäisen miehen. Voutilainen käynnistää vasta hyökkäyksen ja nämä ovat tietysti vaaran paikoja Oulun puolustukselle. Kaufmann pelaa palloa sinne takaa tolpille ja Mostak ja Gubi pelastaa tässä nyt Oulun. Siinä olisi ollut loistava paikka Hongala iskeä avausmaalia noin 30 metristä aika keskeltä. Lukas Kaufmann on pallon takana. Ja suora laukaus sieltä lähtee, mutta se tulee suoraan päin Callum Wardia ja Gubi. Jälleen pidemmällä pallolla haetaan, siinä liukastelee pahansa paikassa Rui Modesto ja se avaa tilaisuuden nyt kotijoukkueelle. Rafael Floro taaksepäin, Brighton Moses sijoittaa, mutta suoraan keskelle Honka maalia, siinä oli ainekset. Pidempiä hyökkäyksiä kaipasi Marius Könkkölä kotijoukkueelta, jotta tässä niille maalipaikoille vielä paremmin päästäisiin. Aktiivisesti aloittaa AC Oulu tämän toisen jakson. Pallo saadaan pelattua hyvin siihen Michael Lopezille, jolla olisi ollut mahdollisuus jopa itse laukua tuosta paikasta. Ei pysähdy Tammilehdon katkaisuyritykseen. Ja loistavasti Könkkölä ristää palloa myös Kaufmanilta. Brighton Moser tarjoilee boksiin Ralepäineen välissä. Näin pääsee Honka ainakin hetkittäiseen katkoon, kunnes Brighton Moser saa riistettyä sen takaisin. Lopez on selin boksiassa. Sitten kova laukaus ja se loppuu maaliin. Rafael Floro maalin tekijänä ja AC Oulu siirtyy ottelussa 1-0 johtoon. Kotijoukkue pystyy sen momentumin tällä kertaa hyödyntämään. Pallo pelataan boksiin Michael Lopezille, joka on selimaalia kohden. Pieni siirto Rafael Florolle, jonka vasen jalka puhuu. Se puhuu Maxim Rudakovin ohitse. Tässä nähdään tilanteen rakentuminen vielä uuden. Michael Lopezia talutellaan pääkatsomon edessä, hän saa aplodit ja pää siellä on auennut ainakin tästä kuvasta kun näkee. Sitten on Arko Mensahilla paikka, mutta ei saa mies sihdattua tätä sijoitusta maalia kohden. Hieman siinä Callum Ward empi vastaan tulonsa kanssa. Kaufmann sitten tilanteen ulkopuolella törmäävät Jakubi sekä Voutilainen ja sieltä saadaan myös hyökkäys päätettyä. Mitä tapahtuu tuon tilanteen jälkeen vielä, kun Tammilehto kaatuu kentän pintaan. Sen verran tapahtui mielenkiintoisia asioita. Siellä on tappelut käynnissä ja saako tästä Mostak Jakubi sitten punaisen kortin? Suora punainen kortti Mostak Jakubille. Mies vajaalla joutuu siis AC Oulu pelaamaan. Mostak Jakubille. Ulosajo 70 minuutin kohdalla. Modesto pelaa maalin eteen ja siinä on tasoitus. Ja sen tekee Kevin Janssen.
Jansen onnistuu toisessa ottelussa perätysten. Hän onnistui viikko sitten Interiä vastaan ja onnistuu tänään Oulussa. Lukemat 1-1. Maalin tekijänä Kevin Jansen. Vansa. Vansa pelaa palloa keskustaan. Selander. Sitten vielä Sinonanin junior. Ja niukasti pallo. Honka Kimmokee kautta ohi maalin. Siinä oli kotijoukkueella puolestaan paikka viedä homma jälleen. Yleisö hakkaa käsiään yhteen raivokkaasti. Se haluaa tästä johtomaalia. Siinä on paikka ja siitä tulee pilkku. Ville Nevalainen puhaltaa pallon 11 metriin. Kevin Jansenille nousee varoitus. Samaan aikaan kun Koskela on puskemassa palloa. 90 minuuttia se täytyy näillä näppäimillä. Ville Nevalainen antaa luvan Rafael Flora! Ja 2-1! Oulu siirtyy mies alivoimalla 2-1 johtoon, kun varsinainen peliaika täyttyy. Se on kaatamassa sarja kolmosen FC Hongan perjantain illassa. Näitä kuvia kelpaa katsella. Vielä saa peli jatkua ja Honka yhden mahdollisuuden. Kaukana on kuitenkin Matias Rale tästä pallosta ja Rafael Floro ottaa sen. Ja sitten tulee se kauan odotettu päätösvihellys. Se oli pitkä, se oli pitkä ottelun loppu. Se oli pitkä taistelu AC Oululta, mutta se tuottaa palkinnon. Se tuottaa 3 pistettä ja AC Oulu pitää pisteet täällä Oulussa lukemin 2-1.